tuntuu siltä, että rukous on nyt tosi in. Eli rukous on paljon esillä, eikä yhtään ihme. Koronakeväänä on tehnyt mieli rukoilla. Mutta rukous on in myös sen takia, että juuri oli rukoussunnuntai. Silloin Suomen kirkon piispatkin oikein yhteisellä kutsulla kehotti ihmisiä rukoilemaan monella tavalla tämän koronatilanteen puolesta, ihmisten puolesta. Mutta äsken luin myös, että helatorstaina julkaistaan raamattu.fi-sivustolla semmoinen rukoushetkien materiaali, niin että jokaiselle päivälle vuodessa on aamurukouksia ja iltarukouksia raamatun tekstejä. Se tukee sitä meidän omaa hartauselämää. Mutta rukous on in ihan ensisijaisesti sen takia, että Jeesus itse kehotti meitä rukoilemaan. Hän toivoi, että me halutaan puhua Jumalalle. Jeesus ei jättänyt meitä rukoilijoita sellainen yksin, että no, keksikää nyt jotakin. Hän sanoi, että kun te rukoilette, niin rukoilkaa siis näin, Isä meidän, joka olet taivaissa, ja niin edespäin. Jeesus antoi meille perusrukouksen, Isä meidän rukouksen. Siinä on purtavaa ja opeteltavaa ja rukoiltavaa koko elämäksi.